No niin, tervetuloa jälleen kerran tänne videon parin. Ja viimeksi me aloitin tekemään asumusta sekä sen auringonsade on tulossa ja sitten tuolla ylhäällä näkyy. Ja nyt mä ajattelin, että nytten me voitaisiin jatkaa asumusprojektia silleen, että me tehtäisiin tämä aurinkopaneeli, saataisiin tuonne vähän virtaa. Kvartsia 2 ja kuparimaalmi. Eli kvartsia pitäisi löytää tältä helposti. Tässä on muuten jokin hylly, kun mä vasta nyt huomasin. Täällä onkin metalliromua kovasti. Musta tuolla jokin laatikko. Siellä taitaa olla laserleikkuri. Joo, laserleikkurin sirpale. Aha! Saatiin laserleikkurin piirustukset vasta nyt! Mitäs mikäs tässä on jokin? Ydinjätteiden hävitys. Okei, skannataanpa sekin. Selvä. Kiitos. Siinä on kvartsi. Okei, yksi kvartsi. Vielä pitäisi löytää vähän lisää. Tässä välissä käydä tuolla pinnassa. Tarkkailla, ja sitten samalla tarkkailla tässä, että olisiko tuolla kalkkikiviä. Mistä sitten saataisiin se kuparimalvi. Mutta joo, jatketaan. Anteeksi, kun olin äsken hiljaa, niin tuli vaan semmonen... Se niinku ei tiennyt, mitä piti sanoa. Mutta niin... Ja siinä oli kalkkikivi. Noni, siitä saatiin kuparimaalle vielä se toinen kvartsi. Siinä on kvartsi. Noniin. Niin. Eli siis... Niin. Tänne, ei mitään vielä, ei mitään. Nyt laitan tänne aurinkopaneeli. Noniin, rakenna. No niin. No niin. Nyt meillä on täällä virtaa. Täällä on jotain. Laserleikkuri, timanttia 2, akku, titaani, luolarikki. Okei. Sitten tänne voisi rakentaa. Okei, se on semmonen. Tänne voisi rakentaa tämän radion. Titaani ja kuparimalmi. Selvä. Mä haetaan sitten uusi kuparimalmi. Hei Reginald, tänne sieltä. Niin, kuparimalmi. Tässä on kyllä hiekkakivi. Kopiamalmi. Joo. Tarvitaan kalkkikivi, että saatais kuparimalmi. Täällä on näköjään paljon noita Reginaldia. Mä kun luulen, että Reginaldit on harvinaisia. No, ei näköjään. Täällä on... 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Okei, täällä on taas hylky. Missä on kalkkikiviä? Siinä on kalkkikivi. Ja titaani. Ja täällä on 2 lisää. Ja tässä. Kupari. Sitten tästä tulee. Okei, no sitten mennään pintaan. Eli mennään pintaan ja samalla sitten liikutaan tonne päin. Ehkä me mennään vaan pintaan eikä samalla liikutaan, niin sitten päästään nopeammin tänne pintaan. Mä voitais muuten ottaa näitä merirottoja tuon hiukkasilan selästä, koska niistä saa kuparimalmia. Kuparimalmi on kuparimalmista aina hyvin usein puutetta. Otan tästä muuten pöytäkorallia. Punainen hehkukori. Eikö se ole mukaan enempää? Okei, mä häipyn. Mulla mennään HP:t loppua. Niin kuin me mennään kuolla tolle. Nyt on hyvä. Sitten tänne näin. Sitten rakennan tuosta radio. Rakennetaan se vaikka tähän. Näin. Joo. Sitten mennään tonne kotiin. Tonne pelastuskapselille.
Yritetään muistaa, että missä toi on. Tai no, ei mun tarttis, mutta mennään nyt sinne, kun siellä on merikoi. Kohta meidän pitää mennä tuonne auringonsäteen luo. Mutta niin. Nyt on siis mä oon ihan sanaton. Ja niinku silleen kun... Niin sanotaan, että aah, tää on niin siistii. Tai niinku silleen sanotaan, että mä voin keksi mitään puhuttavaa. Joo, nyt me ollaan täällä. Merikos on taas valot päällä. Turhaa virran kulutusta. Noin. Hyvä. Nyt siellä ei kulu virta turhaan. Niin. Kymmenes minuutin meidän pitäisi olla siellä auringosta ja laskeutumispaikalla. Niin. Se mitä haluaisin tehdä on tää... Ai! Mä oon vielä saanut skannattua majakkaa. Oh, okei. Okay. Voisi sitä lähteä etsimään. Mä saan tuon majakan skannattua. Ja mä tämän verran teet sitten se majakan piirustukset löytyy tältä alueelta. Eli majakan sirpa löytyy niinku tältä alueelta, missä mä nytten olen. Sitten on sitä romukasoista. No niin, missä se olis? Jostain syystä mulla tuli äsken mieleen niinku hyräillä jotain. Tai jotain vastaavaa. En mä viitti. Ja nyt meillä on jano. Tämä ei ole kyllä yhtään kiva. Mä otan nyt tästä pari rakkokalaa. Mä en jaksaa ruveta näitä suolakiteitä sun muuta tekemään. Onks mulla vitsis vettä täällä? Onko jossain? Mutta ei se noin pois. Ei näyttäisi olevan. Ja sitten toinen rakkala vielä. Näin. Ja sitten mennään tekemään vettä. Täytyy yrittää etsiä tuota majakkaa. Mikä tuo luisi? En tiedä mikä se luista on. Mä asun vaan toi suihtu. NS bugas. Sitten juodaan siitä suodatettu vesi. Toinen. Okei, juoda vaan tehdään. Nyt se juodaan. Vital signs stabilizing. Täytyy kohta puoli lähteä tuonne auringonsäteen luo. Eli nyt äsken ei tapahtunut mitään. Te ette kuulleet mitään, unohtakaa mitä äsken tapahtui. Näin. Ja sitten jatketaan. Ja täällä voisi itse asiassa olla. Tää onkin meriliikimen sirpale. Näin. Voiskohan toi jossain hylky? Tai sellainen romukasa enemmänkin. Ei se oikeastaan sellainen hylky ole, se on enemmänkin romukasa. Mutta ei näytä olevan täällä. Ei tässä on. Jes, tässä on romukasa. Ei tässä on jotain. Vaanian hammas! Täällä on meriliitimen sirpale. Tuo on Graviansan sirpale. Mä seuraavastaan ottaa täältä tuosta taskulampun. Hei, siellä on majakan sirpale. Jes, me saatiin majakka. No, täällä ei oikein enää muuta. Tässä on meriliitimen sirpale. Kannattaa se, kun se siitä saa titaania. Ja sitten tuonne pelastuskapselille. Siinä on vähän yli 1000 metriä. Mutta tässä yksi homma. Sen jälkeen voitais lähteä tuonne auringonsäteen, missä auringonsäteen pitäisi olla. Että
lähdetään tänne sisälle. Ja mitä vaatii majakka? Okei, me tehdään nyt tämä majakka. No niin, nyt meillä on se majakka. Tässä on viitosen. Sitten me mennään tonne meidän asumuksen luo. Tai siis mennäänkö? Joo, mennään. Me mennään tuonne asumuksen luo. Katon koko ajan tuota kelloa. Missä mun asumus siis on? Sitten mun asumusta täällä. Okei, ihan sama. Mennään tonne ja sitten me lähdetään kohti auringonsäteen sitä paikkaa. Etitään tuo asumus myöhemmin. Tai oikeastaan ei etitä, koska... Mitä mä? Ei oikeastaan etitä, koska... Auringonsäde tulee hakemaan meidät pois täältä. Et miksi meidän pitäisi tulla tuonne takaisin? Että niin. Että meillä on 4 minuuttia aikaa, niin meri 3 ehditään sinne sulla mukavasti. Mutta ei kun menoksi. Niin merikoi. Nyt lähdetään tuonne auringonsäteen luo, että päästään pois tältä planeetalta. Missäs päin se on? Missä se nyt on? Iskee paineet. Tuolla! Joo, tossa oli ton ikävä tausta, niin ei nähnyt. Se on tuolla päin. 3 minuuttia. Toivottavasti me ehitään tossa ajassa. No, eiköhän ehitä. Kun se on niin kun yli 3 minuuttia. Se on ihan pikkusen vajaa 4 minuuttia. Ja kyllä me varmaan ehitään. Ainakin mä toivon niin. Joo, kyllä mä uskon, että me tarpeeksi hyvin ehitään. Me ehkä välttis olla ihan just siellä paikalla. Me ollaan niinku silleen niinku ihan siinä paikan vieressä. Sitten, kun se tulee sinne. Älkää nyt vaan niin, että purko tätä mun merikoitani. Se ei tykkää, sitä sattuu. Silloin silläkin on tunteet! Okei, oikeesti, se on vaan kone. En sano, että se on tyhmä kone, koska se on varsin kiva, näppärä ja... Ehkä jopa aika älykäs. Niin. Mä en sano, että se on tyhmä kone, koska se on loppujen aika näppärä. Odotas vähän pinnalla. Aha! Siellä on tommonen saari. Okei. Siellä on saari. Aika vuorinen. Varmaan jokin vuorisaari nimeltään. Jokaisella alueellahan on nimet. Okei, radioviesti. No, kuunnellaan tuo myöhemmin. Tuo radioviesti. Mikä tuo on? Mä uskon, että se ei ole mitään hirveä vakavaa. Detecting massive energy signature in the region. Cannot identify. Okei. Mä uskon, että toi ei ole mitään vakavaa. No, unohdetaan se, ei välitä siitä, koska auringonsäde tulee meidän hakemaan. Ja nyt se auringonsäden kohtaamispaikka olisi niinku tässä. Tässä! Aika pieni alusta. Mutta ihan miten vaan. Kunhan tulet hakemaan meidät kaikki hyviä, täällä on luolampu. Kuole! Hyvä, se kuoli. Okei. Okay. No... Mutta sitten ottaa tätä mukulapuuta. Siis syötä sitä mukulapuuta. Saa vähän noita nälkää janoa pois, niin ei tarvi sitten auringossa teiltä pyytää, että hei, antakaa ruokaa ja juomaa. Mulla on kauhea nälkä ja jano. Sitten syödään nämä mun jutut täyteen.
Ja nyt te sitten ootellaan toi minuutti. Aika katellaan. Mä toivon ja uskon, että toi juttu ei oo mitään vakavaa, mutta... No, nyt vaan ootellaan. Mikä tuo on? Tuossa on jokin hassu juttu. Onks se vaan hiekkakivi? Okei, se on vaan hiekkakivi. Noni. 40 sekkaa enää. Noni, auringonsade. Mä menen tänne korkealle niin, että sä näet mut paremmin. Mä oon täällä! Mä toivon, että jotkin sun ihme... Mitä tapahtuu? Toi liikkuu? Okei, ehkä siitä ei tarvi välittää. Okei. Ehkä vähän pelottava. Survivor, we see you. Man, I don't know how you held out down there. We broke an atmosphere and we're descending towards the landing site. Okay, is that a building down there? What do you mean you can't identify it? Missä se auringonsade on? Hold on. No turning back now. Positions, everyone. Tuolla. Se menee tuolla. 9, 8. Mitä tapahtuu? It's coming from the building? Mit? Change course. Set thrusters to full. Sinne meni meidän kyyti. Sinne meni meidän kyyti. Se oli hetken näkymätön, mutta ihan sama. Sinne meni meidän kyyti. Okei. Mitäköhän me nyt päästään pois täältä? No ehkä jokin keino tulee myöhemmin. Ehkä. Toivottavasti. Mut sinne meni meidän kyyti. Hetkinen. Olikohan tää syy, miksi Aurora myös niin kun joutui tänne? Että tää ampui myös Auroran alas tämä näin. Tämä juttu. Ilmeisesti tykki, koska se ampui. Mutta mä uskon, että mä kutsun tota tykiksi. Mä uskon, että se tykki ampui myös ton Auroran alas. Joten, mitäs tää on? Lyijyä, okei. Okay. Mietin, että onkohan tuolla ketään, tai jos ei oo, niin aika hienoa teknologia on, jos se itekseen toimii. Mut joo, sinne meni meidän kyyti. No, me voitais näihin surullisiin tapahtumiin jättää tämä episodi, tämä jakso. Koska hei, meidän kyyti tuhottiin, meidän kyyti ammuttiin alas. Meidän kyyti oikeasti tuhottiin ja ammuttiin. Joten ehkä on parempi vaan jättää tämä video tähän. Että mä lopetan tämän videon tähän. Moi.